se on täällä taas Eelis ja nyt pelataan taas online-rankkarikisa, eli toi mun vastustaja näyttää olevan Anaheimi. Mä voin olla New York Rangers. No niin, ja sitten lähtee. Mitäs toi on muokkainen? Onko niillä vetää Teemu Selänne 3? Vetäs nyt. Niin, hyvä. Eli... Joo. Äskeinen video meni vähän pilalle, kun mulla oli väärät ohjaajasetukset, eli NHL 94 komennot, mutta mä en osaa niillä pelata kauhean hyvin, kun ympyrästä vetää eikä se pysty harjoittamaan. No niin joo. No niin, mä aloitan. Hagelin. Joo, nyt mulla on ihan oikeet. Voitto ehkä. Mä oon aika huono vastustajalassa. En mä vielä voittanut tietenkään, mutta joo. Noniin. Ei, meni taaksepäin. Ei ollut, meni taaksepäin. Se vihellettiin jo, joten se oli taaksepäin. No voi että, kun mä en osaa tehdä. Ei sitten, mitä sä nyt yrität? No et sä tosta pääse läpi. No tuleeko nyt raket siitä vielä? No voi että, kun nää mun pelaajat osaa vetää yli. No voi että. Niin mä tunnen aina noin paljon vastaan, niin se ei pääse ikinä vetämään. Se rakee mulle ehkä kohta. No voi eikä. No, kumminkin mä voitan, jos mä torjun. Mä menen vastaan. Oi! Hyvin Eelis. Ottaa Jappeiliin voittaa. Ei vielä yksi veto. Nyt mä teen. Noniin, voitto! Kiitos katsojille ja tulee ehkä vielä toinen nyt saman tien. No niin, ja nyt heti perään toinen rankkarikisa. No voi itse toi on Boston. Mä en nyt ymmärrä. Ai jaa, sä oot Boston, ei mua kiinnosta. Mä otan sitten jo tosi hyvä. Ois täs legendat. Onko se tässä? En mä osaa Rangers sanottava. Joku mennä. Koitetaan ärsyttää vähän, laittaa legendat. No mikäs mulla nyt kestää? Meni varmaan vessaan. Ei. Mikä sä nyt oot? Mä vähän kiinnostaa. No mä otan sitten monta. Ja vaan vähän nössä. No mäkin. Noniin. Oho. Plekan etsii. Ja nyt sitten alkaa taas tää toinen. Kuvattu aivan sama mä nyt toisen. Voi. Kokonainen Vietro-kokemus, pystyt todella NHL-kiekkailijan elämään. Ok, pääsin niinku lentokoneeseen. Miksi minä nyt osaa painaa X-äänen vasta?
X. Sellainen nappi, missä on sininen. Pyöreä musta nappi, missä on sininen X. No niin.